Terve levyhumppaukseen, missä mä esittelen mun lemppari levyt. Tää on Anathractin ikävää, äkäistä, mutta hyvä levy joka tapauksessa. Tässä mä ammattisin Case of Spare, että tää levy on vähän paksumpi. Kuopiofestareilla. Kuoliossa. Mä en Kuopiolakseen muista mikä tän bändin nimi on. Logosta ei ihan Kuopiolakseen ota. Parkellon gag reflexit. Komea musta. Anyway. Tää ei oo kauhean hyvä. Systeemi. Äiti systeemi! Luo tänään systeemi! Arvostan koko ajan enemmän fyysistä mediaa. Mitä vittua? Niin on tosiaan. Hieno pahvi. Niitä saisi olla kyllä enemmän, varsinkin täällä kyllä pelissä. Mitä vittua? Tää on tää psykoosi. Ihme sekoilma. Ja virkoääniä. Hipelöimään. Vinyyli. Haktua. Saas mahtua. Tässä videossa mä dumppaan koivunlehtiä. Please katkaa tätä vähän sen. Tää on liian katkaa.